Nämä on vanhoja historiallisia juttuja ja näitä on osattu tehdä harpilla ja viivaimella ties kuinka kauan. Ensiksi laitetaan ympyrän sisään 3. Piirretään suora ja sille pistetään kohti suora viiva. Nämäkin voidaan tehdä harpilla, mutta oikeastaan pikkasen. Suora ja ympyrän leikkauspiste tosta ja sieltä. Ja nämä viivat, nyt nämä segmentit mitä tässä on, niin nämä on yhdenmittaisia. Tällä kertaa niitä en nyt mittaa tosta. Jätetään todistuskin jonkin muualle, mutta saatte uskoa. Ne ovat yhdenmittaisia. Sitten piirretään 4 seuraavaksi. Aloitetaan eka taas piirtämällä ympyrä. Se voidaan piirtää monella eri tavalla. Sinne 1 kappale perusviivoja ja sitten kohti suorassa. Sekin tulee helposti. Voidaan piirtää harpilla, mutta nyt ei piirretä sillä. Käytetään lyhkäisempiä menetelmiä. Ja taas pari pistettä ja tarkistetaan, että ne menivät oikeasti leikkauspisteisiin. Ja katso, sieltä lähtee. Ja tossa on 4. Pyörii siinä. Ja poistetaan ylimääräiset taas näkyvistä. Eihän me näitä tarvita, näitä turhia viivoja pyörii yhä. Sitten 5-kulmanen. Ensiksi lähdetään ympyrästä, taas 5-säteinen ympyrä. Sen jälkeen piirretään sinne taas perussuora ja 1 piste. Pistetään noiden 2 pisteen välinen keskipiste sinne. Tuosta voitaisiin pikkasen. Eli piirretään ympyrä sinne. Eka piirretään keskipiste, jotta me löydetään ympyrän säde. Mutta tuolta saadaan ympyrän säde. Se tulee tohon. Piirretään nyt kohti suora. Ja leikkauspiste. Ja sieltä päräytetään suora. On pieni pikku ympyrä ja edellisen leikkauspisteen kautta saadaan piirrettyä 1 ympyrä. Tää kompassityökalulla piirretään tosta 1 ympyrä. Toinen ympyrä tuolta. Ja leikkauspisteet tulee täältä. Ja vielä toi 1. Piirretään noin segmentit on. Sieltä tuli 5-kulmio. Taaskaan ei osoiteta, että se on säännöllinen 5-kulmio. Se saadaan tehdä jollain muulla. Tai voitte mitata noin kulmat ja pituudet. Niin se ei nyt osoittaa. Ei todista, mutta osoittaa, että se on sellainen. Poistetaan vielä ylimääräiset. Ylimääräiset näyttää paremmalta. Tuolta vielä toi 1. Ne voidaan sisällekin piirtää nämä janat. Se on itse asiassa aika hauska homma. Kun ollaan saanut sisälle piirrettyä janat, me voidaan vaikka täyttää se polygonia, jolloin sitä voidaan värittää osaa sieltä tai laskee pinta-alaakin vaikkapa, kun ne osaa laskee polygonin pinta-ala tuota. Sitten piirretään vielä heksagonia. Itse asiassa tällä samalla menetelmällä, millä piirretään heksagonia, niin oltaisiin voitu alun perin piirtää tuo kolmio sinne sisälle, mutta nyt tehtiinkin näin. Piirretään 1 viissäteinen ympyrä, sitten piirretään 2 viissäteinen ympyrä, 3 viissäteinen ympyrä, 4 viissäteinen ympyrä. Harpilla, kun sen tekee, ne kannattaa tehdä vuorotellen molemmilta puolilta, mutta tietokone tekee tarkkaa työtä. Ei ole ihan niin tarkkaa itse, miten tekee. Ja ne osuu just kohdalle. Ja kattokaa, mikä hieno kukkakuvio tulisi, jos piirrettäisiin noin kaikki. Heti muutama piirtämäti, koska ei me tarvita niitä. Poistetaan taas ylimääräiset. Tuolta lähtee vielä tuo, ja sitten tuonne jäi monta pistettä. Ja sitten segmenttejä katso tuolta. Ei kyllä näytä kolmiolta, vaikka mä äsken niin sanoin. Mutta. 6-kulmio tulee. Eikö siinä ole 6-kulmaa? Onhan siinä. Ja pyörii hienosti. Piirretään vähän lisää vielä. Tuosta etetään 1 yli tuolta. Ja tuolta. Haha, tuli sinne se kolmio. Kattokaas nyt. Tuolta vielä. Ja tääkin voidaan nyt sitten väritellä. Piirretään sinne joku polygoni sekaan, niin kyllä se siitä värittyy. Pikkusen tarkkuutta vaatii tää pistely. Siihen voisi plätätä ensiksi. Ottaanko noin leikkauspisteet, niin se voisi olla vähän helpompi. Ja väriikin voidaan vaihtaa, jos haluat toisenlaisen. Ei mitään ollut viivan paksu. Kaikki on. Värejä löytyy vaikka kuinka paljon lisääkin. Ja jos tosta nyt haluaa, niin toikin pyörii. Ja vaikka ei haluiskaan, niin se pyörii silti. Tässä tuli kaikki. 3, 4, pentagonia, heksa. Helppona. Ja toimii myös harpilla samalla.